No joo. Se rupeaa lähestymään. Hetki, kun selviää, mitä sieltä löytyy. Tää nyt pitäisi olla kaikki irrotettu, purettu. Molemmin puolin. Kansiuvia kiinni. Ensimmäistä kannenpulttia ei ole vielä löysätty. Ja täältä kun pakosarja irrotin, niin voi noin. Ykkönen kuivaa, kakkonen kuivaa. Kolmas on märkää. Nelonen kuiva. Oletettavasti jopa kolmosessa jotain käynyt. Se nyt pitäisi sitten päräyttää tuon kansi. Kansi irti ja nostaa se pois. Nähdään mitä siellä on. Mitä siellä sitten oikein on? Joo. Katsotaan, mä pistän tämän kamerahotellin kiinni. Ja. Raapastaan se kansi siitä irti. Mä en oo mitään ketju enkä mitään. Mitään siihen ennakkoa vielä soviteltua. Katsotaan millainen video tästä tulee. Ja mä mitä sieltä sit löytyy? Se ratkaisi aika paljon. Mitä jatkotoimenpiteet se vaatii? Miten tästä edetä?
Ratkaisee juu paljon se, että mitä sieltä löytyy nyt sitten. Täältä on siellä koneella on reunapultit ja täällä on 5 pulttia kannen keskilinjalla. Pieni on kiinni. Tänne avaimen löysää. Oikeastaan ihan yksikin ne voi korneellakin aukoa. Tuossa on vielä. Tuohon on vielä, vielä tuohon. Ei tuommoinen 40 vuotta kiinni ollut kansini. Rautakansini. Ei se siitä mihinkään. Mihinkä kärsii, vaikka se pitäisi koneella suoraan auki kaikki. No se putos tonne. Tämmöiset helkutin ohuet. Rikaa näitä kaikkia muttereita, pulttia, kanna-alueet. Ikään kuin liukulaakerina. Kaikki tuli pois. Nyt se mutteri hyppäs semmoinen paikka. Tarvita magneetti Toivotaan, toivotaan.
Toivotaan. Oma hankaluutas, kun saa nostamisessa, kun siellä on... Siellä on 12 pinnaputkia. Niin. Tästä on kansi saa nousemaan niin kuin asennus. Oikeas asennus ja ylös. Tässä on vähän kiinikin jämähtänyt paremmasti. Vähän. Voi olla vähän enemmänkin kuin vähän. Keikku. Keikku, kanittaa Pyri Osvalta. Totta kai kanittaa. Pinnapultit siellä ahistaakin. Eikä ne pinnapultitkaan välttämättä kaikki niin kuin ihan suoraan. Ne voi hiukan tolleen noin. Se on heti kanitusta johonkin päin. Niin kuin enemmän kuin pitäisi.
ei siinä pitäisi olla. Ei siinä pitäisi olla mitään. Tulisi ylös vaan. Satana pinnapulte kuahdistaa. Ihan mahdoton sanoo tuossa tasainen lisäasennus, se on niinku muka suora. Ja 7-8 sentin matkaa tuota pinnapulttiin. Ja ruostettavia reijiä. Onko tämä mukaan näin helppo homma? Näin helppo homma. Tässä kohtaa voisi melkein laittaa. Näyttää ihan kohtuu hyvältä ja kakkonenkin. Tää kolmas, täällä on. Täältä on puhaltanut pahvi. Äkkiseltään tuolla pytyreunaisen männissä ei näy mitään. Neloseen nyt hiukan lorahti vettä, mutta ei sielläkään niinku mitään. Olisiko siitä vaan pahvi? Pahvikylsän. Tosta noin on ne. Tsiu. Jos se tolle on, niin tää on iso helpotus. Saatana iso helpotus. Satana iso helpotus. Vesipumppu vaihto menee silti ja toi kampeeksi letuste vaan ja laturihommia. Juu, ei täältäkään puolen kattele, niin... Ei täällä. Ei täällä sen kummempaa perkele ole. Juu. Tiivistä sito suohtamua. Ei saatana sen onneksi isompaa. Voi helvetin 16. Vitu hyvä juttu. Ei tarvitse aukoa sen enempää tuota moottoria. Muuta kuin näette, jos näitä öljyvuotoja täältä sivuluku. Tiivistä tuolla noin ja... Tuo kampeeksi ei tuuste vaan ja... Tonne kun ne öljy suorat vaihdettu, niin tulee vaihdettu ne ja... Noin niin. Ja vesipumppu, kun siellä on väliä, niin... Semmoista vaihtoa toi hydraulipumppu, toi putki. Putkit se kato, mistä se...
Mistä se hikkoo? Helvetin hyvä juttu. Helvetin hyvä juttu. Venttiili tietysti hivasen. Satana juu. Jees. Tämmönen. Tietää mitä tilaa huomenna maanantaina osasia. Jatketaan. Juu, kits, heips.